sillä, kuten hyvin tiedetään, on klubin pelaajamateriaali kyllä liigassa aivan sitä kärkipäätä. Viime kaudella klubi oli loppujen lopuksi sitten kolmas ja IFK hienosti kahdeksas. IFK oli ainoa joukkue, jota klubi ei kyennyt voittamaan. HJK:lla siis, kuten äsken sanoin, 3-4 maalin miestä Taija Taivo, hieman yllättäenkin vasen laitapuolustaja, Alfredo Morelos, kolumbialainen puhuveli ja Atom sitten myös 4 maalia. Viime kaudella Atomhan oli Erfan Senelin ja Demba Savicin ohella. HJK on tehokka pelaa 8 maalin myötä, nyt Atomilla siis jo 4 osumaa. Sebastian Sors tänään kantaa HJK kapteenin naamaa. Siinä kuvissa Atom. Pieni japanilaispelaaja, joka viime kaudella oli klubin ykköstykki, yksikkö Juho Mäkelä, Pekka Sihvola. Sihvola viime kaudella IFK tehokkain maalitykki 9 osumalla. Tällä kaudella on tullut vasta 1 maali. Hieman tuossa alkukaudesta jopa Sihvola jumittui tuonne vaihtopenkin puolelle, mutta itse oli sitä mieltä, että otteiden täytyy parantua ja kyllä sitä peliaikaa sitten sieltä heruja. Onhan sitä heruja. Sen jälkeen pallokeskusta on Atomille, oikeassa laidassa on tilaa sinne Nikolai Alholle. Alho vastaa Vesala. Alho, jolla yksi maali tällä kaudella. Alho antaa takajuoksu tulevalle Sorsalle. Sorsa pistää boksia, sieltä pallo tulee läpi. Odu on siinä hyvin menossa tilanteeseen, mutta ei osu palloa klubilta. Väkevä aloitus. Sen jälkeen Taivo pommittaa boksiin. Morelos korkeammalle. Morelos iskee pallon maaliin. HJK johtaa kuin minuutti ja 27 sekuntia on pelattu. Taije Taivo nappikeskitys ja Tämä saa koko stadionin repeämään. Unelma alku. Alfredo Morelos puskee pallo maali ja Taije Taivo maali syöttää. Kukas muukaan? Olihan nyt kylmää kylpyä HIFK:lle. Helsingin punaiset, jotka ovat ailahtelevasti aloittanut kautensa, niin tämä voi olla melko musertava heidän itsetunnolleen. Joni Korhonen linkoaa sinne kohti pilkkua. IFK voittaakin pallon Mäkelällä, erinomainen paikka ja IFK tulee tasoihin. IFK tasoittaa pelin, kun 4 minuuttia on pelattu ottelua. Sinne maalin eteen jäänyt täysin vapaksi Esa Terävä. Ja tämä IFK on, tämä kuvio toimii. Se täytyy myöntää. Se toimii erinomaisesti. Pitkä heitto Korhoselta. Sen päällään taisi Mäkelä jatkaa ja Esa Terävä sen sieltä sitten onnistuu sutimaan sisään. Kylmää kyytiä. Kumpikaan maalivahti ei ole saanut yhtään torjuntaa ja 1-1. Veskarit varmasti nyreissään. Stadin herruutta ei vielä virallisesti ole siis jaettu, kun viime kaudella kaikki 3 ottelua päättyivät 1-1 tilanteessa. Sellainen oma pokaali siihenkin titteliin löytyy ja kyllä se varmasti pelaajille sekä varsinkin faneille se tuo sellaisen ylpeyden aiheen, kun on Stadin herra. Ja silloin voi kyllä voi kulkea tätä urheilukatua tässä Sonar Stadiumin vieressä niin pää pystyssä. Atom lähettää pallon sinne kohti. Odu saakin pallon. Odu ehtii. Odu kiertää Erikssonia. Mikä maali! Nandi Odua maali iskee todellisen unelmamaali. 10 minuuttia ja 3 maalia. Mitä täällä tapahtuu? Ja siihen ajaa pikkukivat tanssit. Noita saatetaan nähdä esimerkiksi Apollossa sitten lauantaina enemmän. Atomilta millintarkka keskitys siihen. Jukka Sinisalo ei ehdi päineen väliin. Sinisalo, joka tuossa ensimmäisessä IFK:n maalissa oli päineen välissä, jatkoi sen sinne Esa Tervälle. Nyt ei yletä. Se tulee Odulle. Odu maalattaa niin kauniisti. Oli upea maali. 2-1 tänään näköjään tuo lataus, se tuo monelle aika reippaasti virtaa. Siinä jää Matias Hännikäinen auttamatta kakkoseksi. Eriksson kolaa siinä oman pakkinsa vielä ja Odu jopa voisi sanoa, että naattii siellä IFK:n fanipäädyn edessä. 2-1 klubille.
tulee pallo. Atomi Rovic hyvin löytää Atomin siitä taskusta. Atom kääntyy. Morelos lähtee. Morelos ja Paitsion puolella sen jälkeen. Atom hakee loistavasti Sebastian Sorsa sieltä kulmalippua kohden. Sorsa onnistuu pysäyttämään pallon. Mitä tekee Sebastian Sorsa? Nyt on tilaa. Antaa Alholle siihen takaviistoon. Alho lähtee haastamaan. Alho ohittaa Vesalan, mutta pallo jää hieman taakse. Sen jälkeen IFK:lla vielä paikka iskeä vastaan. Pekka Sihvola on menossa läpi, mutta siihen kyllä Taija Taivo olisi ehtinyt. Ja Sihvola loppujen lopuksi vihelletään vielä. Niin tätä tunnelmaa, tätä todella harvinaista herkkoa, jota Suomessa on tarjota. Ja näin pikkuhiljaa alkaa myös kaikki penkit olemaan täynnä, kun toinen puoli aika on jo käynnissä. Taija Taivo pelaa sinne alakertaan Lumrexhepille. Käydään vielä klubin kokoonpano. Siellä mahdollisesti Tuomas Deene vasen pakki. Taija Taivo. Taivo pallon takana, Oudu tarjoamassa sitä lyhyttä vaihtoehtoa. Taivo lähettää hyvän kertaisen takatolpan, siellä on Morelos ja sivuverkko menee. Siinä oli Alfredo Morelosilla kyllä melkoinen tontti. Erinomainen oli Taija Taivon sisäpäin kierteinen keskitys vasemmalla jalalla. Morelos hiipii sinne takatolpalle. Ei IFK-puolustus häntä huomaa. Eikä olisi kyllä siihen ehtinyt edes Bukatilla väliin enää Karjuhan Eriksson, mutta niin vain tällä kertaa sivuverkkoon leikkaa. Pitkät raajansa saa venytettyä. Nyt pelaa hyvin IFK jälleen palloa boksiin vaarallisen näköisesti ja Mäkelä pääsee laukomaan, mutta se kimpoaa maan kautta yli. Sen jälkeen Kela pelaa terävälle takaisin jälleen. On IFK:lla hyvännäköinen keskityspaikka. Sinne boksiin se tuleekin ja sinne Mäkelälle, mutta Mäkelä vetää taivaan tuuli. Siinä oli avopaikka kyllä Juho Mäkelällä, mutta nyt on viime kaudella 16 maalia paukuttaneella Mäkelällä ruuti märkää. Jälleen IFK saa tästä keskityksestä sen hyvän paikan. Sinne on aivan vapaaksi unohtunut Mäkelä, mutta tuo menee karkeasti yli tuo viimeistely. Tasoitusta. Nyt Morelos etenee hyvin, Alho olisi vapaana oikealla. Morelos hakee oman laukauksensa, oma ratkaisu. Se painuu noin metrin verran ohi pitkästä kuljetuksesta. Pallo sääkin Onovo pelaa Odulle läpi. Nyt on erinomainen syöttö, Odu on vauhdissa. Siellä kuitenkin ehtii Matias Hännin eteen. Nyt Odu hakee harhautuksia, pudottaa Onovolle. Onovo lähtee vetämään, kova pomppiva pallo. Siellä on Nikola Alho ensimmäisenä. Pallossa ei kuitenkaan ehdi, vaan Ani Meile vielä karkin siitä edestä. Nyt saa tilan keskityksellä, se lähtee kovana kohti takatolppaa. Jälleen se poppii sen Sihvolalle. HJK-pelaajat ovat kuitenkin edessä. Morelos kamppailee puhvelin lailla. Pallo laitaan Odu, nyt olisi Malola menossa läpi. Odu pelaa hyvin keskustaan Morelosille, vasemmassa laadissakin on Gatse. Morelos lähtee hakemaan vetoa. Aivan on oikean korkuinen, mutta menee kyllä raasti vasemmalta. Kela päihittää Lappalaisen tuossa kaksi kamppailussa, sen jälkeen lähettää pallon laitaan Mäkelä vastaan Rexhepi. Mäkelä ehtii pallon, Rexhepi erinomaisesti puolustaa vuoren varmasti pallon yli laidasta. Ja nyt sitten Korhoselle paikka. Tässä on kenties IFK ja koko ottelu viimeinen paikka. Korhonen hakemaan sinne nousee kaikki, että Karjuhan Eriksson nousee ainoastaan puoleen kenttään asti. Nyt pelataankin lyhyenä Kela. Kela hakee keskitystä kohti takatolppaa, Deene nousee! Ja siitä puskee ohi. Siitä puskee takatolpalta ohi, oliko Tuomas Aho erinomainen paikka. Sinne se kiertää, Aho on todella vapaana. Deene nyt hieman lukee väärin, tuohon Aholla käytännössä tyhjä maali. Ja siitä ohi. 3 minuuttia on täynnä. Deene Santama viheltää, HJK voittaa 2-1. Kaudeeseen Stadin derbin. HJK on nyt Stadin herra. Tämä maistuu varmasti niin pelaajille kuin faneille, koko HJK-perheelle. Loistava jalkapalloilta. Näitä tätä herkkoa luvassa vielä 2 kertaa tällä kaudella. Loistava meininki siellä klubin päädyllä ja varmasti riittää täksi illaksi kyllä iloa. Minä olen Petteri Vennä, kiitän seurasta oikein paljon. Toivottavasti olette HJK TV mukana myös seuraavan kerran. Nyt ei muuta kuin juhlimaan Stadin herruutta. Kiitos seurasta ja moi moi!